Moi, tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon tosiaan Aarne ja tänään olisi tarkoituksena tosiaan jos mä menen tästä ulos, niin olisi tarkoituksena mennä nyt käymään Hesburgerissa hakemaan sieltä vähän Hesburgerin grillimaustetta, että kouluruokakin maistuisi joltakin, mutta no kyllä kouluruoka välillä on joskus ihan hyvääkin, mutta joo, että laittaa sitten sitä grillimasta vähän kouluruoan päälle ja joo, kyllä mä sieltä jotain taidan nostaakin, että no mä alan nyt pyöräilemään tosiaan pyörällä sinne Hesburgeriin. Tosiaan nyt mä pyöräilen ja on tosiaan tänään vähän sateinen sää, niin tai no nyt ei sada, mutta katoin sadetutkasta, niin joskus tunnin päästä todennäköisesti sataa, joten niin koitetaan nyt ennen sitä ehtiä käymään ja takas kotiin, niin joo, ja tunnelista mennään, jee. Tosiaan nyt ollaan Hesellä. En saa oikein kameraa mihinkään nojaamaan, mutta tällainen kylmä jäätelökahvi tuli ja nyt kylmä jäätelökahvi ja nyt laitetaan testiin. On kyllä aika hyvä. Tää tosiaan maksoi 2,95 €, kun mulla on Hesburgerin sovellus. Siitä oli semmonen kuponki. Normaalisti tää maksaisi normaalisti maksaisi 3,95 €. Niin euroalennus. Niin odottakaapas tätä vaan. Oho. Grillimausteet löytyi. Niitä on jonkun verran nyt täällä. Ja joo. Tosiaan mä juon tän kahvin nyt tästä ja ehkä otan vielä täällä Hesellä jotain videota ehkä ja sitten mä lähden kotiin pyöräilemään ja kotona vielä kuvailen jotain, niin nähdään viimeistään nyt siellä kotona. No niin, vielä on ainakin ihan hyvä sää, ei sado tai no vähän tuulee, mutta nyt sain kahvi juotua ja nyt lähdetään pyöräille kotiin ja siellä vielä kuvaa jotain. Tosiaan nyt on Hesessä käyty ja tulin takapihalle tähän köllöttelemään tällaisen säkkituoliin ja nyt mä voin näyttää, että minkä verran tuli otettua grillimaustetta mukaan. Mä otin tosiaan tämmösen laukun sinne mukaan ihan sitä varten, että mä saan tänne laitettua ne grillimausteet ja täältä tulee, katsotaanpas paljon täältä tulee. Ai katsotaanpas. Siinä on ainakin 5 jo, vielä tulee paljon lisää. Onhan siinä, eikö siinäkään vielä taida olla kaikki, taitaa tulla vielä. Oho, tonne tipahtii 1 ja tässä vielä tulee lisää täältä. Siinä on tosiaan kaikki grillimausteet ja siinä oli, laskeskelin niin 13, eihän sitä tarvinnut laskeskella paljoakaan, mutta laskin nyt kuitenkin ja niin, laskin nyt vaan ja joo, kyllä joo. Ihan, joo, kyllä, joo, onhan siinä jonkun verran nyt ihan, on ihan hyvä määrä on siinä joo ja joo, mä tästä menen sisälle joo, siellä kuvailen vielä jotain mitä mä nyt teen. Löysin vielä 2 maustepussia taskusta, niin niitä oli sittenkin 15 grillimaustetta. Tosiaan, nyt tulin tänne mun huoneeseen ja löysin täältä tämmösen
tyhjän tikitaka purkin tai rasian mikä onkaan ja päätin sitten tehdä niin, että laitoin tonne niitä nyt tolleen. Mä revin siitä on jonkun niinku kannen irti, mä näytän. Niin tässä on tää niinku rasia ja sitten mä otin sitten kannen irti, niin tänne sain mahtumaan 8 tuommoista grillimausepussia ja sitten tästä jäi 7 ylinen, mä laitan johonkin muualle. En tiedä, otanko tän kouluun ja sitten tästä otan aina sitten, vai sitten otanko nää kouluun vai mitä mä teen vai otanko aina, en tiedä mitä teen. Niin joo, eihän tässä hirveästi muuta oo. Tosiaan löysin sen 2 vielä taskusta lisää niitä, niin nythän niitä on sitten 15 ja ihan hyvinhän ne riittää nyt tai ainakin joksikin aikaa. Ja joo, mä varmaan tässä alan pelaa tietokoneella kohta jotain. Tossa mun tietokone ja joo, näppäimistöhiiriä näyttö. Ei niistä sen enempää, mutta joo. Ei kai tässä. Se olisi sitten ensi video.